Mönkijän varikolta Vesku, morjes. Tervetuloa rengasvideon pariin. Tässä tällä videolla me katsotaan nämä katurenkaat ja tässä on ehkä se suosituin ja vain kadulle toimiva Strüderi. On käytännössä paras, jos ajaa vaan asfalttia. Eikä, no metsän puolella näille ei kauheasti mennä mihinkään. Kalliolla tästä nyt löytyy varmaan ihan hyvin pitoa, mutta sitten jos tulee vähänkin märkää tai jotain muuta, niin sille ei tee mitään. Nurmikollakin yleensä sutii, mutta kadulle, tommoselle hiekalle ja asfaltille, niin aivan ehdoton. Mukava ajella ja pito on hyvä ja sitä rataa. Sitten tuolta alta löytyy sitten tommonen auton nastarengas, eli tietenkin talvikeleille. Ihan mukava ja talvella toimii mun mielestä tämmönen autorengas paremmin kuin kesällä. Se niin kuin aliohjaa tietysti talvella, kun on liukas pinta, jolloin se ei ole semmonen hätänen se mönkijän ohjaus, kun tanko ohjattavissa se liike on niin pieni, niin autorengas, tommonen kesärengas, niin saattaa olla vähän hätäinen, ainakin sillä lailla, jos ei ole tottunut siihen. Niin tämmöiset auton nastarenkaat toimii hyvin talvella ja kesärenkaatkin toimii kohtalaisesti kesällä. Vähän mihin tottuu. Mukava niillä on ajaa suoraan. Että semmoiset mutkit tai tommoset tiukat käännökset jossakin risteyksissä, niin on yleensä semmoisia, mitkä tuntuu vähän ikäviltä ehkä. Sitten löytyy vähän tämmöistä järeempää nastarengasta, joka on tietysti kans talvea, mutta tässä on sen verran kuvio, että täällä pystyy menemään vähän hankeen ja mettän puolelle ja sillä lailla pärjää pikkusen maastossa kans. Ja toimii näiden nastojen kanssa niin ihan tommosessa työkäytössä, eli löytyy vähän enemmän pitoa sitten jostakin, kun lumeen alta kaivautuu jäätä ja sitä rataa. No sitten tässä on kesämalli käytännössä samasta renkaasta, eli tällainen palakuvio ja tää toimii kohtuullisen hyvin asfaltilla. Semmoista pientä värinää siitä tulee käsille, mutta ei sillä lailla samalla lailla humputa kuin tommoset mutarenkaat. Ja kestää ajaa tuhansia kilometrejä. Ehkä jopa 10 000 hyvällä tuurilla pääsee näillä renkailla niin kuin asfaltilla. Ja toimii myös maastossa kohtuullisen hyvin. Varsinkin jos on jotain kangasmetsää, kuivaa, niin tää toimii tosi hyvin. Märässä menee vähän tukkoon, se ei pääse se mönjä tuolta ulos. Sitten tässä oli se, mitä mä tässä haukuin. Eli tää ihan perinteinen auton kesärengas. Toimii hyvin noissa koppimönkijöissä, mutta tämmöiset sarviohjattavat, niin niissä vähän semmonen äkkinäinen ja helposti tulee sellaisia kaatumisia. Jos ajetaan, niin kuin perinteinen on se, että mennään risteykseen, yritetään päästä vihreistä valoista ja mennään pikkasen liian kovaa ja käännytään se 90 mutka ja se ei anna se rengas yhtään periksi, jolloin laite sitten kippaa sinne. Sitten tuolla on vähän Strüderiä, mutta sittenhän meillä on täällä tämä Insurgentti Moosen rengas. Tämä on myös semmoinen, sopii tosi hyvin noihin UTV-ihin, miksei ATV, eli tanko-ohjattavia. Ja tässä on kunnolla kuvioa, toimii tosi hyvin tiellä, kestää kulutusta. Ja tällaiseen adventure ja muutenkin tuommoiseen niin kuin sekalaiseen ajoon, niin tosi hyvä. Toimii myös työkäytössä ja muussa. Vähän tämmöinen heavy duty rengas. Sen jälkeen sitten meillä on tässä Wildtangi, joka ei missään nimessä sovi tielle. Sopii sinne metsään ja mutaan ja märkää. Täällä on tällaiset kolot, joista se lika poistuu, jota noissa katurenkaissa ei ole. Oliko meillä täällä jotakin muita? Näitähän nyt on montaa laista tätä perinteistä palakuvioa. Et niissä nyt on pieniä eroja, mutta kaikki sopii hyvin kadulle ja sekalaiseen käyttöön.
Täältähän meillä rengasseinältä, missä on esillä, niin löytyy sitten Behemottia, joka on myös erinomainen rengas sellaiseen sekalaiseen ajoon. Siellä on vähän kuviossa väliä, niin sillä tekee maastossakin jotain. Ja sitten kun tää on tasainen, niin se on hyvä ajaa kadulla. Kestää kulutusta älyttömästi ja kohtuullisen ryhdikäs rengas. Eli muistaakseni 8 kankaiden vielä radiaalirengas. Eli radiaalirengashan tarkoittaa sitä, että kun ajetaan kovaa, niin se ei se renkaan muoto muutu. Et sitten taas Struderi, ehkä vähän hassu, että se ei ole radiaalirengas, niin se taas keskipakoisvoiman takia, niin se muoto muuttuu. Eli se lähtee laajenemaan keskeltä ja vetää sivuista suppua. Sitten täällä oli vielä Duro Frontieri. Hyvin samanlainen, vaikka kuvio nyt on erinäköinen kuin Behemotissa, mutta ominaisuudet hyvin samanlaiset. Toimii sekalaisessa käytössä, kestää hyvin kulutusta, mukavaa ajaa tiellä. Siinäpä taisi olla ne tällä kertaa. Kiitos ja palataan ensi videon muodossa pariin.